Hallituksessa kohuu ja ministerien alkutaivalla on ollut äärimmäisen poikkeuksellinen. Mikä on hallituksen toimintakyky nyt? Siitä puhutaan. Tervetuloa Sanna Ukkola sauhun. Tervetuloa myös Mari Rantanen, sisäministeri perussuomalaisesta. Kiitos. Timo Harakka, kansanedustaja SDPstä ja Pia Kauma, eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja kokouksesta. Kiitos. Kiitos. Mari Rantanen, teidän puolueen perussuomalaisten ministerien ympärillä on kuohunut koko kesän. Mikä sinun analyysisi tilanteesta Minkä takia näitä kohuja perussuomalaisministeriä ympärille tulee jatkuvasti? No varmasti se perimmäinen syy siellä on se, että nyt halutaan kaataa hallitus. Ja on toki löydetty tämmöinen kohta, johon iskeä. Ja, ja näin ollen tätä keskustelua on nyt pyöritetty siellä menneessä kaiken kesää. Mutta kyllä se aika... Selkeästi näyttää siltä, että ei haluta nimenomaan sitä, että hallitus, hallitus ja hallituksen erinomainen ohjelma tulisi toimeenpannuksia ja näinpä ollen muun muassa oppositio on tässä kyllä ollut hyvinkin aktiivinen tämän asian ympärillä. Kuka se hallituksen haluaa kaataa? No kyllä uskoisin, että oppositiossa tällaisia haluja on, niin kuin nähtiin nyt esimerkiksi A-studiossa, niin siitähän siinä oli kysymys. Ei Et... niinkään siitä asiasta rasismikeskustelusta, vaan siitä, että hallitus saataisiin kaadettua. Mitä sanoo Harakka? Hallitus, haluatte kaataa? No niitä tämä on taas yksi näitä salaliittoteorioita ja tietysti oppositiota <hysy> imartelee se, että, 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 oppo, että oppositiolla olisi näin paljon valtaa, mutta kyllähän se näin on, että, että nämä kohut ovat aiheutuneet näistä äh, Puhutaan nyt rasismista tai ei, mutta siitä etnisistä ennakkoluuloista, joita useammat ministerit ovat tuoneet ja tuovat jatkuvasti esiin omassa toiminnassaan. Samoin se painostus, jota ministeritasolta kohdistetaan tiedotusvälineisiin ja tieteentekijöihin, ja josta myös poliisi, viranomaiset, syyttäjät toivovat suojelua. Se on ihan poikkeuksellista ja on ihan selvää, että tämä herättää levottomuutta. Ja kyse on kyllä jonkun sorttisesta kansallisesta painajaisesta, jossa tätä koko kesää on vietetty. Ja surullista on se, että Petteri Orpo tavallaan näki tämän ennalta jo vuonna 2017, jolloin hän vetosi perustaviin arvoihin ja, ja ihmiskuvaan, joka on hyvin erilainen äh, halla hallaaholaisilla kuin sitten sillä kansainvälisellä liikkeellä, joka kokoomus vielä silloin oli. Joten tämä oli nähtävissä etukäteen, että näitä arvoja ei voi sovittaa. Ja nyt äh, kysymys kuuluu, että voiko tämä jatkua vielä neljä vuotta ja onko syytä, että se jatkuisi neljä vuotta. Niin, Pia Kauma, tosiaan Timo, Timo viittaa tässä siihen, että Petteri Orpo sanoi 2017, että, että kokoomus ei tavallaan omista yhtään yhtenäistä arvopohjaa perussuomalaisten kanssa, niin miten se arvopohja nyt on muuttunut niin, että nyt olette samassa hallituksessa? No ensinnäkin haluan kommentoida siihen, että miksi tämä kohu on jatkunut näin kauan. Niin kyllä mä näen, että oppositio tekee perustehtävänsä, eli arvostelee hallitusta ja tavoitteenahan on aina loppuviimeksi kaataa hallitus. Että siitähän tässä viime kädessä on kysymys, mutta toisaalta kyllä mä ymmärrän myöskin sen, että, että media tekee perustehtävänsä siinä myöskin tuomalla esiin sitä, että minkälaisia henkilöitä meillä on asioista päättämässä ja siinä mielessä tietysti ymmärrän kyllä sen, että, että varmasti ne tekstit, mitä ovat vuosien saatossa tullut kirjoitettua tuonne nettiin ja muualle, niin ovat järkyttäneet ihmisiä, mutta itse ajattelen niin, että aikansa kutakin, että ei ole kenellekään hyväksi, että tämän tyyppinen keskustelu velloo viikkotolkulla, että nyt asia on tullut selväksi ja toivoisin itse ainakin, että päästäisiin näiden perusasioiden pariin tässä ihan hallitusohjelmassa. Niin, Mari-Timo tuossa viittasi siihen, että teillä on aika paljon skismaa median kanssa. Ja nyt esimerkiksi eilen perussuomalaisilta tuli tämmöinen aika erikoinen vetoomus toimituksille. Siellä, siellä työmies Putkonen oli kirjoitellut, kirjoitellut, että jättäkää arkeologiset poliittiset hakut toimistojenne mm. na narikkaan. Ja tämä oli siis puoluekokouksen lehdistökutsun mm. lopussa. Ja mm. tämä oli sitten tulkittu painostukseksi. Ja esimerkiksi Iltalehden Lauri Nurmi kirjoitti, että yritetään sensuroida mediaa. Niin mistä tässä nyt oli kyse? No, en tiedä, mitä työmies Putkonen on ajatellut lähettäessään tuon, mutta minusta se ei ole painostusta. Pikemminkin siinä on kysymys tämän tyyppisestä toiveesta, että, että puhutaan asioista nyt välillä. Tässä keskustelussa on ollut mielenkiintoista. En tiedä, mihin, mihin äsken Timo Harakka tässä viittasi. Hänellä oli melkoiset, melkoiset syytökset kyllä tähän suuntaan. On selvää, että niin kuin on todettu muun mm. muassa valtiovarainministeri Purran suulla, että, että, hän ei enää kirjoittaisi samalla tavalla kuin on kirjoittanut aikaa sitten, hän on pyytänyt näitä anteeksi. Ja on hyvä ehkä huomata se, että menneisyyttä ei voi muuttaa. Ei sitä voi muuttaa, vaikka tätä kuinka vellotettaisiin tätä keskustelua. Sen sijaan tulevaisuutta voi. Ja, ja, Suomen ongelmat ei ole lähtenyt tässä kesän aikana yhtään mihinkään, muun muassa meidän talouden erittäin vaikea tila. Jotenka se, miten voidaan muuttaa, muuttaa asioita, on tulevaisuuden muuttaminen. Ja sitä me ollaan nyt hallituksessa tekemässä. Mm. Mutta ymmärrän toki, niin kuin tässä Piakin sanoi, että, että, erityisesti ministerin tehtävässä ollaan tarkemman syynin alla. Ja se on, se on ihan ymmärrettävää. Ja on varmasti on varmasti ymmärrettävää myöskin, että nämä menneisyyden asiat on tuotu esiin. Mutta sitten pitäisi päästä tavallaan siitä eteenpäin ja katse eteenpäin. Ja, ja niin, nimenomaan niin. siihen Suomen ongelmien korjaamiseen, kyllä, johon mutta, hallitusohjelma itse asiassa monilta osin kyllä vastaa. Mutta mä kysyn Timolta vielä, kun olet toimittajataustainen ihminen myöskin, niin miltä tuo kuulosti tuo työmies Putkosen eilinen vetomus medialle? No se ei ole lainkaan yhtä vakava asia kuin se, että ministeri Rydman painostaa mediaa, eikä vain suomalaista mediaa, vaan saksalaista toimittajaa. Ja useampi ministeri julkisuudessa painostaa tiedotusvälineitä. Kun olen sekä toimittajataustainen että on ministerikokemusta, niin se on niin, että ministerin sana koetaan painostukseksi, ellei jopa uhkaukseksi, koska ministerillä on valtaa ja hallituksella on valtaa myöskin vaikeuttaa ihmisten yksittäisten siis, Miten se ryhmä painostaa mediaa? Hän lähetti kirjeen avustajansa kautta saksalaiselle toimittajalle, jossa hän ohjasi suorasanaisesti sellaisiin lähteisiin, jotka hänen mielestään eivät ole äärivasemmistolaisia tai muulla tavalla epäluotettavia tai valehtelijoita. Tällaista ei ole tapahtunut koskaan aikaisemmin ministerihistoriassa. että tästä näin menetetty? Onko se lukenut sen Olen lukenut sen kirjeen ja, ja nyt erää kysymys, että onko, onko kollega Harakka lukenut kyllä, tätä kirjettä? muuta. Koska tota, en minä nähnyt siinä kyllä mitään painostusta. No se on nimenomaan niin, että, että se poliitikko ja päättäjä ajattelee, että ilmaisen vain mielipiteeni, kyseessä on vain mediakritiikkiä. Kyseessä on vain se, että, että tässä vaihdetaan mielipiteitä. Mutta se valta-asema ministerillä ja hallituksella on sellainen, jota ilmi selvästikään perussuomalaiset ministerit eivät, eikä, pu, eikä myöskään puhemies ole oivaltanut, Miten, että Timo, millä tavalla sinä se muuttuu? Silloin, kun sinä olit ministerinä, niin sinä olit muistaakseni Jouko Jokisen ylempää toimittajan kanssa. Juuri ja Jouko syytti sinua Just näin. painostuksesta, että ihan, sinä painostit niin Juuri se oli se opetus, että, että jotain, mitä ajattelet, oli aivan viaton mielipide koettiin siellä toisella puolella painostukseksi, ja niin opetti sen, että seuraavat kolme vuotta, ja olin itse asiassa vasta kansanedustaja siinä vaiheessa, enkä ministeri. Niin Niin, niin jos niin, jo se oli niin herkkää silloin. Ja tämä on moninkertaista tämä painostus tällä hetkellä ja uh, uhkaukseksi koettu. Että näin ei voi kerta kaikkia <coughs> no, jatkoa. Ja <coughs> sanon, että nimenomaan siis myöskin tiedeyhteisön osalta se, että tieteen tekijöitä näin painostetaan, niin se on täysin sopimatonta. Tuota, nyt täytyy kyllä... Todeta, että ihan kaikkia en tiedä, mihin, mihin Timo nyt tässä viittaa viittaat tällä painostuksella ja, ja uhkailulla, että perussuomalaiset uhkailevat ympäri toimittajia, tieteentekijöitä. Mainitsit äsken jopa viranomaisia ja, ja tällainen puhe on kyllä hyvin, hyvin erikoista ja toten kyllä sen, että minusta tuntuu välillä, että tekin olisitte SDPssä tyytyväisiä vasta siinä kohtaa, kun perussuomalaiset eivät sano mitään eikä meitä ole missään. No, ää, älä nyt liiottele, mutta no, olet sisäministerinä kuitenkin vastuussa poliisin hyvinvoinnista. Hmm, hmm. Ja kun poliisi ilmaisi tässä pari viikkoa sitten huolensa siitä painostuksesta, jota he kokevat, myöskin syyttäjät ja myöskin tuomarit ovat ilmaisseet. Siis keneltä kokevat? kokevat yleisesti sitä, että heidän työtään vaikeutetaan, niin totta kai sisäministeri... tässä nyt meihin jälleen kerran? Esimerkiksi siinä, että, että ää, syytti ää, tästä ylikomissarion taposta siitä, että hän olisi ollut jossain mielenosoituksessa mukana ja tällä tavalla toiminut sopimattomasti poliisin asemassa. Nyt Toivoisin, että sisäministeri asettuisi puolustamaan poliisia, tukemaan poliisia tätä, tätä painostusta vastaan ja oletan, että varmaankin pian äh, tulet kertomaan, että näin teen. Otetaan kohta piekaamaan mukaan, mutta annetaan vielä Marille mahdollisuus vastata. Niin en tiedä mit, mitä toimenpiteitä odotat, odotat sisäministeriltä, jos viittaat maalittamislakiin, niin sellaista ei ole tulossa. Meillä on rikoslaki tältä osin. Aivan riittävä, ja jos siellä on jotain aukkoja näissä rikoksen tunnusmerkistöissä, niin niitä voidaan tarkastella. Yleisen syytteen alaiseksi asettaa. No meillä on esimerkiksi laiton uhkaus viime kaudella jo sinne laitettu, mutta valitettavasti niitä näitä työkaluja ei tälläkään hetkellä käytetä. Ja olennaisempaa on selvittää se, että miksi niitä ei käytetä, kun meillä aika hyvä rikoslaki tältä osin on. Kaikkea muita rangaistuksia pitäisi koventaa, mutta tässä kohtaa löysennetään. Että... Ei, nyt ei ole siitä tota, kysymys. Otetaan, kannattaa lukea otetaan, hallitusohjelmissa. Otetaan, vielä mukaan. Noin puolet suomalaisesta sanoo, rasismikohojien heikentäneen käsityksiä perussuomalaista. Mutta myös kokoomuksessa. tämä oli Helsingin sanomien selvitys maanantailta, niin miltä se kuulostaa? No huonoltahan se kuulostaa, ja siinä mielessä tuo tiedonanto, jonka hallitus on nyt hesi syyskuun alussa äh, tuomassa eduskunnalle, siis liittyen äh, tähän syrjimättömyyden, yhdenvertaisuuteen ja tasa-arvoon, niin on erittäin tervetullutta. Ja, ja käsitykseni mukaan sinne on kutsuttu kuultavaksi tätä tiedonantoa varten, niin yli sata. Tahoa, joilla on, on varmasti sanottavansa tässä asiassa ja, ja, ja se, on, se osoittaa jo sen, että tälle on tilausta ja olisi varmasti ollut jo viime kaudellakin, että on todellakin aika, että näistä asioista puhutaan. Mm. Suomalaisten enemmistö ei, Mari Rantanen, luota siihen, että perussuomalaiset pyrkisivät vastustamaan rasismia ja syrjintää. Tämä on myös tästä Helsingin Sanomien tuoreesta kyselystä, niin miksi teihin ei luoteta? No se on minun mahdoton sanoa, miksei meihin luetta, mutta kuten tässä todettiin, niin tämmöinen tiedonanto on tulossa ja siinä yhteydessä näistä asioista keskustellaan. Mutta sen voin sanoa, että, että toisin kuin tässä Timo Harakka ensimmäisessä puheenvuorossansa totesi, että me toimimme ja meillä on rasistisia linjauksia, niin näin ei todellakaan ole. Nimenomaan meidän, en sanonut, että on meidän, rasistisia. Sanoin, että rasismia tai ei? Meidän tota, meidän tota, kaikki ohjelmat ja, ja puolueen linjat lähtevät siitä, että se on syrjimätöntä. Se, että jos sitten sotketaan esimerkiksi varsin tiukka maahanmuuttopolitiikka tähän rasismiin, niin se, se ei pidä paikkaansa. Ne ovat normaaleja politiikkatoimia. Jos viittaa nyt vaikkapa hallitusohjelman linjauksiin, niin, niin siellä on tehty tämän tyyppinen yleispohjoismaalainen linja, joka on tiukempi kuin mitä meillä tällä hetkellä Suomessa on. Ja tämä kaikki tehdään siten, että me kunnioitamme perustuslakia, EU-lainsäädäntöä, kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia ja silti siellä on tiukennettavaa. Eli ei kysymys ole rasismista. Kysyn harakalta, nyt kun viime hallitus, hallituksessa oli SDP-ministeri, joka oli aikoinaan siis stalinisti ja kommunisti, niin mikä se on se aika raja, että kuinka kaukaa menneisyydestä noita syntejä pitää alkaa, alkaa katsella? Niin siis tässä on tässä jatkuvasti tässä julkisessa keskustelussa ikään kuin haetaan sellaista ää, ikään kuin vastinparia siitä, että, että on tätä äärioikeistolaisuutta ja ja, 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 ja flirttailua fasismin kanssa. Ja sitten aina pitää löytää jostain joku kommunisti tai stalinisti. Kyllä se nyt näin vaan on, että tämä ei mene sillä tavalla tasaan, että meillä on tällä hetkellä hyvin voimakas tämmöinen Mutta stalinisti voi olla linta. ministeri, mutta rasisti ei niinkään vai mitenkään? Jos, jos viittaa tota Aki Lindeniin tässä yhteydessä, niin kyllä, tota, kyllähän se sieltä aika lailla 70-luvun uumenista tämä, tausta löytyy. Ja mitä puhutaan sitten näistä vanhoista teksteistä, niin Riikka Purran 2019, eli siis edellisellä eduskuntakaudella kirjoittama teksti tai siinä liepeillä, niin siitä näistä mustista säkeistä, jossa nainen esineellistetään tällä tavalla, niin sitähän hän ei ole pyytänyt anteeksi. Ja ministeri Rydman ei ole pyytänyt anteeksi tavuakaan niistä asioista, joita hän on, hän on lausunut. Että nämä ovat nyt sitten edelleen voimassa. Pidän hyvin tervetulleena tätä, tätä hallituksen työtä, joka jatkaa edellisen hallituksen rasismin vastaista ohjelmaa. Äh, mutta kysymys on nyt juuri siitä, minkä toimittaja tässä toi esiin, että kuinka uskottavaa se on kaikkien näiden vaiheiden jälkeen, kun ministeri Rantanen kai kuuluu edes oman puolueensa top kolmoseen näissä etnisesti ennakkoluuloisissa lausunnoissa ja kun puhemies otetaan vielä lukuun. Ja se, mikä, mikä tuli kuukausi sitten, eli tämä hallituspuolueiden yhteinen lausuma siitä, että, että vastustetaan rasismia, oli tietenkin jo itsessään tervetullut. Mutta nyt herää kysymys, että kun siinä edellytetään aktiivisia toimia rasismin vastustamiseksi, niin luotetaanko siihen, että perussuomalaiset aktiivisesti toimivat rasismia vastaan? Esimerkiksi niin, että Riikka Purra menee moskejaan ja pitää siellä islamilaisille seurakunnalle puheenvuoron yhdenvertaisuudesta ja uskonnonvapaudesta. No niin, kysytäänpä Pialta, että pitäisikö Riikka Puran sinun mielestäsi tai kokoomuksen mielestä pyytää anteeksi noita, noita tuota musta säkkipuheitaan vuodelta 2019 ja toisaalta pitäisikö Ville Rydmanin pyytää anteeksi noita, noita tuota yksityisviestejä, jotka Hesari julkaisi? No, mä oon kyllä henkilökohtaisesti sitä mieltä, että anteeksi pyyntöjä ei ole koskaan liikaa. Että niitä varmasti, jos tuntuu siltä, että, että pyyntöjä tarvitaan, niin silloin se kannattaa myöskin se anteeksi pyyntö vielä kerran toteuttaa. Mutta toisaalta, niin kuin mä itse sanoin tuossa aiemmin, niin meidän pitäisi päästä tästä keskustelusta jo eteenpäin. Ja, ja itse asiassa mietin tuossa tuota myöskin aikaisempaa kysymystäsi, kun totesit, että miten kauas menneisyyteen näissä pitäisi mennä, niin Tietyllä tavalla mietin, että onko todella niin, että sitten ikään kuin tämä vasenlaita eduskunnassa, SDP, vasemmistoliitto ja niin edelleen, niin ovat niin kuin immuuneja tälle kaikelle niin kuin median tiedustelulle ja tutkimiselle, että kyllä yhtä lailla, jos mennään 15 vuotta taaksepäin hallituksen ministerien osalta, niin varmasti löytyy kaikenlaista uutisoitavaa myöskin opposition puolelta, että kyllä tässä Kerro myöskin tämän, tältä osalta olisi varmaan hyvä niin kuin tasavertaisuutta noudattaa. Niin, teillä oli esimerkiksi viime kaudella kansanedustaja, joka käytti erittäin halventavaa kieltä muun muassa homoista ja juutalaisista ja solvasi somaleita. Kyllä, ja hän todellakin perusteellisesti tästä eduskuntaryhmä tuomitsi ja hän lupasi, Pyysi ensiksi anteeksi ja myös käytännön toimillaan osoitti, että hän on muuttanut mielensä. Samaa voitaneen odottaa nyt näillä valtaasemissa asemissa olevilta ministereiltä, annakset, koska heillä on valta. Annakset, timo, rakka, anteeksi niiltä, jotka on nyt omia lausuntojaan anteeksi pyytänyt? Sit, sikäli, kun se on vilpitön se anteeksi pyyntö. No tässä tullaan juuri tähän. Kun pyydät anteeksi, ensin vaaditaan anteeksi pyyntöä. Kun pyydät anteeksi, niin sitten sanotaan, että, että se ei ole vilpitö kyllä se vähän tahtoo olla kaikella kunnioituksella oppositio kohtaan, mutta kyllä se tahtoo olla vähän niin, että, että tuota, tässä kohtaa mikään ei riitä. Se on ihan sama, mitä teet. Joka tapauksessa teet sen väärin, joka on kyllä, kyllä perimerkillistä. Perin ja sitten ehkä niin kuin, haluaisin kyllä kiinnittää huomiota tähän käyttämäsi sanaan äärioikeisto ja fasismi. Fasismilla flirttailu. Joo, mutta se, ne on aika kovia sanoja nyt siltä osin, mitä hallitus tekee. Mielestäni aika hurjaa kuulosta eikö puhetta kuvaa... siitä, ettekö te tiedä, mitä nämä tarkoittaa tosiasiassa. Et, nämä... Eikö tämä kuvaa Wilhelm Junnilan toimintaa mielestäsi? <laughs> Onko hallitus äärioikeistolainen ja fasistinen? Fasistin kanssa flirttaileva ei en, ole. En mä ole sanonut näin. Mm. Sanoin, että hallituksessa oli mm. tällaista ja... Tämä, tämä pitää paikkansa ja hän itsekin teki johtopäätökset. Mikä se hallituksen toimintakyky tällä hetkellä on, kun tosiaankin Vilhelmi Junnilasta oli luottamusäänestys ja siellä RKPssä kolme äänestä tyhjää ja muut äänesti oman ministerinsä luottamusta vastaan. Niin mikä on hallituksen toimintakyky nyt, kun noita luottamusäänestyksiä tulee syksyllä taas sitten lisää? No, hallituksen toimintakykyhän mitataan siinä, miten se pystyy tuomaan niitä lakiesityksiä eduskunnalle, jotka perustuvat siihen hallitusohjelmaan. Ja minun käsitys on se, että tällä hetkellä näitä ollaan kovaa vauhtia tekemässä, mitä tulee esimerkiksi työlainsäädännön ja sosiaaliturvan muutoksiin. Niin tiedän, tiedän kyllä, että ne ovat meneillään siellä jo. Sama koskee myöskin energiakysymyksiä. Esimerkiksi Väiteli Orpo oli viime kaudella sitä mieltä, että hallitus ei ole toimintakykyinen, kun se riitelee koko ajan. niin Onko se hallitus nyt sinun mielestäsi toimintakykyinen? No Varmasti tämä luottamusäänestys, joka tullaan käymään heti syyskuun mm. alussa, niin on, on yksi merkkipaalu siitä, mutta itse ainakin olen valmis antamaan luottamuksen tälle hallitukselle. ja, ja Ryhmän varapuheenjohtajana tulen esittämään sitä myöskin meidän ryhmälle, että näin toimitaan. Mm. Mari, mikä on hallituksen toimintakyky? No en minä siinä toistaiseksi näe mitään, mitään, ongelmaa. Pikemminkin ongelma on se, että emme ole päässeet tässä työssä oikeasti alkuun ja, ja, ja ehkä niin kuin ymmärrän, niin kuin totesin, että ymmärrän, että ministerit ovat tarkemman syynin alla myös, myös aiemmista puheistansa, mutta ei se kai liikaa toivottu ole, jos meitä arvioitaisiin sen perusteella, mitä me teemme, ja, ja millä tavalla me pystymme tämän hallitusohjelman viemään eteenpäin. Siellä on esimerkiksi oman ministeriöni alalta varsin paljon äh, sellaisia toimia, jotka joiden tarkoitus on parantaa suomalaisten turvallisuutta, joiden tarkoitus on, on, on parantaa esimerkiksi viranomaisten kykyä toimia tässä varsin haastavassa turvallisuusympäristössä, joka meillä tällä hetkellä on. Että, että Hyvin mielelläni sellaisia asioita ja lakiesityksiä sisäministeriöstä kyllä eduskunnalle tuotan. Hallitus tosiaankin valmistelee parhaillaan tuota tiedonantoa yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämisestä. Niin Timo, mitä sinä toivot? Mitä sieltä pitäisi tulla? No ensinnäkin on tietenkin juuri näin, että, että nyt pitäisi ilmeisesti tähän haastavaan taloustilanteeseen pystyä puuttumaan ja kyllähän ikään kuin heräsin tässä pari päivää sitten, kun ministeri, valtiovarainministeri ensimmäistä kertaa puhui taloudesta koko kesän aikana että te koko ajan ylläpidätte sitä keskustelua, jossa puhutaan vain maahanmuutosta, ei ainoastaan sillä, että muut tenttaavat teitä rasistisista tai sellaisiksi leimatuista kannanotoista, vaan aivan oma-aloitteisesti puhutte vain ja ainoastaan maahanmuutosta. Ja kyllä tämä ikään kuin pakkomielle siitä muukalaisvastaisuudesta on asia, joka ei ole menneisyyden kysymys, vaan koko ajan leimaa tämän hallituksen toimintaa tavalla, joka nöyryttää pääministeriä jatkuvasti. Ja nyt se pääministerin johtamiskyky on tässä asetettu kyseenalaiseksi ja mielestäni ihan aiheellisesti, koska kysymys kuuluu, että kuinka kauan ja kuinka monta kertaa näitä nöyryytyksiä pitää pääministerin kestää. Kysytäänpä nyt, nyt tuota, mennään siihen tiedonantoon hetken kuluttua, mutta tässä oli niin kovaa tekstiä Timolta, että mm. pakko mieltä muille muukalaisvastaisuudesta nöyryyttää Orpoa ja kokoomusta, onko näin? Ja kauma. No itse menisin mieluummin niihin toimenpiteisiin, jotka tullaan tekemään nimenomaan tähän tiedonantoon liittyen. Mutta vastaa ja... nyt tuohon Timon, Timon tuota kommenttiin. No yksi asia on se, että esimerkiksi millä tavalla, ää, jos ajatellaan vaikkapa tätä natsismisyytöstä, mitä tässä nyt on ollut, niin, niin yksi toimenpide olisi se, että, että lainsäädännöllä kiellettäisiin natsi tai kommunistimerkkien käyttö kansan kiihottamistarkoituksessa. Sitähän on pohdittu jo aikaisemminkin, mutta, mutta, siihen lakiin ei ole tehty niitä tarkennuksia. Yksi on tällainen toimenpide. Toinen on se, että pitäisikö esimerkiksi ää, holokaustin kieltäminen kriminalisoida lainsäädännöllä. Tämän tyyppisiä toimenpiteitä meidän kuuluu tehdä, että, että, sitten pystymme osoittamaan sen, että, että tämä hallitus todella toimii asioiden niin, puolesta. Kannat, kannatatko sisäministerinä sitä, että holokaustin kieltäminen kriminalisoitaisiin tai näiden natsimerkkien käyttö? Haluan ensin vastata tähän, tähän Timo Harakan esittämään syytökseen pakkomielteisestä muukalaisvastaisuudesta, joka oli kyllä aika kovaa tekstiä siihen nähden, että jos me katsotaan hallitusohjelmaa, niin on totta, että maahanmuuttopolitiikkaan ollaan tekemässä paradigma-muutos. Mutta se ei ole pakkomielteistä äh, muukalaisvastaisuutta, vaan se on ihan yleispohjoismaalainen linja jolle me olemme viemässä Suomen, jotta ei käy niin, että me jäämme yksittäiseksi saarekkeeksi Pohjolassa, jolla on hyvin erilainen ja löperömpi lainsäädäntö kuin muilla. Anteeksi, Tästä esimerkiksi vain puheenjohtaja Purran tai valtiovarainministerin twiittejä pitkin kesää. No hän varmasti puhuu tästäkin asiasta mielellään, kun se on meidän linjamme. Just. Mutta haluan sanoa sen, että, että nämä tällaiset syytökset juurikin on todella kummallisia ottaen huomioon sen – mitä esimerkiksi Ruotsissa tapahtuu. Siellä on tehty myöskin TDAFTA, joka, joka kiristää myös Ruotsin maahanmuuttopolitiikkaa. Ja tältä osin on hyvä että Suomi on siinä samassa veneessä mukana niin, että meillä alkaa olemaan samanlaiset linjat täällä Pohjolassa, ja, ja sille tuntuu tukea tulevan tuli myöskin vaaleissa, ja tämä on se, mitä... Mutta ministeri mitä, ei vastannut nyt kysymykseen. Niin kyllä, kyllä tämä oli siis ihan konkreettinen... nyt sinun syytökseesi. se, siinä, mikä... se kieltäminen? No, Esitys... täytyy katsoa lainsäädännöllä, ja tässähän me nyt teemme sitä tiedonantoa, jossa niitä... niitä tuota, ää, Toimenpiteitä pohditaan, mitkä ovat ne toimenpiteet. Miltä sinusta kuulostaisi tuommoinen holokaustin kieltämisen kriminalisointi, Timo Rakka? No kyllä, ajatus on ihan, ihan oikean suuntainen. Kyllä. Tuota, mitä, montako, tai pitäisikö tuolta tulla jotain niinku, rasismia torjuvia lakeja ja mitä, mitä sinä odotat tuolta tiedon annolta ylipäätänsä? Jotain muuta kuin sanoja. Eli siis aitoja eleitä sille, että tämän yhteiskunnan ja moninaisuuden yhteyttä vaalitaan kuten tässä nyt heitin esimerkkinä sen, että voimmeko kuvitella, että Riikka Purra menee moskeijaan pitämään islamilaiselle seurakunnalle puheen, jossa hän korostaa yhdenvertaisuutta ja uskonnonvapautta. Jos tämä on mahdollista, niin silloin pääsen siihen, että konkreettisesti ja aktiivisesti vastustetaan rasismia ja edistetään yhteiskuntasuhteita sen sijaan, että pyritään käristämään. Niitä. Onko sieltä tulossa jotain konkreettista ja jos niin, mitä, mitä sieltä on tulossa? No juuri näitä, mitä äsken mainitsin ja, ja tota, muistutan myöskin siitä, että vaikka viime kaudellakin, kun oli vasemmistohallitus, niin teillä oli tällainen yhdenvertaisuusohjelma, mutta rahaa siihen ei kuitenkaan laitettu. Että tämä hallitus on nyt valmis myöskin rahallisesti panostamaan mm. näihin toimenpiteisiin. Siis on tulossa ja, holokaustin kieltämisessä? Tätä harkitaan, mutta, kuten, harkitaan sanot, mutta se, kuten sanottua, niin siellä nyt tehdään näitä kuulemisia eri tahot saavat sanoa oman mielipiteensä Tässä tulee uutisia. Siis tällä hetkellä harkitaan holokaustin kieltämisen kriminalisointia. Siis tämä on yksi vaihtoehto, mutta listalla on toki kymmeniä muitakin vaihtoehtoja. Ja mitä vaihtoehtoja. siis natsimerkkien kriminalisointi? Öö, siis tämä liittyy siihen, että ni, mihin tarkoitukseen niitä käytetään. Että jos käytetään niin tavallaan näihin kansanjoukkojen kiihottamiseen, et, niin, niin silloin se, se voisi olla niin kuin yksi mahdollinen toimenpide, että se, se kielletään. Ja kuten sanottu, tätä on harkittu jo aiemminkin, mutta sitä ei ole toistaiseksi tehty. Mut hallitusohjelmassa on lisäksi huomioitu, haluan tähän muukalaisvastaisuusasiaan todeta sen, että, että siellä on maahanmuuton kiristämisen toimenpiteitä tai sellaiseksi tulkittavia toimenpiteitä sen takia, että maahanmuutto. Jos ajatellaan työllisyyden näkökulmasta, niin maahanmuuttajien työttömyysaste on yli kaksi kertaa suurempi ollut viime vuosina kuin mitä se on kantaväestön osalta. Ja sen takia sinne ollaan tekemässä sellaisia toimenpiteitä, joilla kannustetaan ja osin myöskin äh, niin kuin, vähän niin kuin pakotetaankin aktiivisuuteen. Ja, ja jos tämä on muukalaisvastaisuutta, niin... niin olen kyllä aika pettynyt siitä tulkinnasta. Meidän tarkoitus on vastoin. saada ihmiset integroitua yhteiskuntaan. Ja, Päinvastoin ja se, on... se huoli, jonka elinkeinoelämän kanssa jaan, olen siitä, että, että tuleeko meille ulkomailta työvoimaa, on, on äärimmäisen keskeinen Suomen taloudellisen menestyksen kannalta. Ja täytyy huomioida se, että ulkomailla syntyneiden ja tämän toisen polven maahanmuuttajien työllisyysaste on lähes sama kuin koko väestön. Ja olennaista on se, että 2000-luvun työpaikkojen lisäys tulee täysin ulkomailla syntyneiden ja toisen polven maahanmuuttajien kautta, kun meillä tämä kantaväestö ikääntyy. Jolloin tämä on aivan keskeinen kysymys ja sen vaarantaminen on varmaankin kokoomuksen ja meidän mielestä tässä nyt erittäin kohtalokasta. Mutta sanon tähän vielä loppuun, jos sallit, että, että mä kohtaan paljon sitä toivetta että SDP olisi aktiivinen sen suhteen, että voitaisiin tämmöinen kansallisen ää, yksimielisyyden yhteistahdon niin kuin hallitus muodostaa tämän, tämän neljän vuoden painajaisen sijaan. Ja täytyy sanoa, että SDP on valmis näihin keskusteluihin hallitusohjelmasta, jota silloin ennen ää, hallituksen muodostamista SDPn kanssa ei aktiivisesti käyty. Ja Eli olisitte valmiita nyt lähtemään, lähtemään tuota kanssa Keskustelemaan siitä, Valtiovarain... että mikä on vaihtoehto tälle selkeästi paineasmaisesti etenevälle hallitustielle. Se on, on uutinen myöskin, mm. kyllä, kieltämättä. Ja kakkos, niin kuin valtiovarainministerin puolueeksi. Ei mennä yksityiskohtiin, että, että, että kyllä täytyy löytyä sit, nyt kaikilta sitä aitoa keskusteluyhteyttä äh, siitä, että et minä edustan sitä kantaa. Äh, enkä tiedä, onko se puolessani valtavia mutta että meidän täytyy pystyä keskustelemaan siitä, että kun nämä kuitenkin ihmisarvoon, etiikkaan liittyvät peruskysymykset ovat kuitenkin asteen verran tärkeämpiä kuin se, että mikä se talouslinja on, ja me voidaan löytää se yhteinen näkemys sopeutuksesta siltä osin, kun näitä keskusteluja aidosti halutaan käydä, mutta kun meille ei ennen hallitusneuvotteluita edes esitelty sitä leikkauslistaa, jotta voitaisiin keskustella siitä, että onko sille jotain vaihtoehtoja ja muuta, vaihto, muuta nähtävissä, vaan se valinta ja riski, joka nyt laukesi, niin Orpo oli tehnyt jo etukäteen. Mä, mä kysyn Mari Rantaselta vielä tästä holokaustin kriminalisoinnista ja natsitunnusten kriminalisoinnista, että missä vaiheessa tämmöinen olisi mahdollisesti tulossa laki ja missä vaiheessa tämä valmistelu nyt on? No nyt täytyy sanoa, että me käymme ensin tämän keskustelun ja teemme, valmistelemme sen tiedonannon ja siellä katsotaan nämä asiat. Eli päätöksiä ei ole vielä tehty, jotenkaan en tiedä missä vaiheessa tällaista asiat tulee lakia. ja sitä paitsi ne kuuluu oikeusministeri Meren tontille. Mutta on pakko sanoa nyt tähän, tähän Timon puheenvuoroon, että se mistä aloitimme tämän keskustelun oli se, jonka sanoin, että nyt on haluttu lähteä kaatamaan hallitusta ja sillä varjolla on pyöritetty ja innokkaasti pyöritetty tätä keskustelua, joka keskittyy vanhoihin asioihin. Ja kuten tässä Timo juuri sanoi, että me olisimmekin valmiita hallituksen. Tästä tässä on kysymys, että vasemmisto ei halua olla oppositiossa, eivätkä halua sen vuoksi me. olla äh, tekemässä normaalia oppositiopolitiikkaa, vaan he pyrkivät kaatamaan hallituksen, jotta he pääsevät itse valtaan. Ja siitä tässä on nyt kysymys. Ja tämä totta kai ovat ehkä löytäneet tällaisen. Hyvänkin asian siinä, jolla voidaan esimerkiksi RKPtä törkkiä tällä asialla. Siitähän me olemme valmiita vastuunkantoon olleet vuosikymmenet ja olemme nytkin. Varmasti, mutta kun, epäilemättä. Mutta kun Suomella edellisellä kaudella oli aika hyvä maine maailmalla, niin emme me voi sivusta seurata sitä, että se täysin tärvellään. Hyvä. Kiitos teille. Mä mielelläni jatkaisin teidän kanssa aika paljon pitemmää tätä keskustelua, mutta mun on pakko päästä Pia Kauma <tosimus> <tosimus> Joten kiitos oikein paljon. Sinä voit sanoa loppukaneetit tähän. Joo, siis mä haluan vaan sanoa sen, että meillä on erinomainen hallitusohjelma, jota toivoisin, että me päästään nyt toteuttamaan. Ja, ja kiitos Timo tästä avauksesta. Toisaalta se myöskin paljasti sen, että politiikassa on viime kädessä kyse nimenomaan politiikasta. Mm. Opposition tehtävä on kritisoida hallitusta ja, ja, ja se teille suotakoon ja tarvittaessa myöskin kaataa hallitus, mutta itse lähden siitä, että tällä hallitusohjelmalla menään eteenpäin. Hyvä, no se nähdään syksyllä. Kiitos teille. Kiitos, ja kiitos myös katsojille, me nähdään taas ensi viikolla.